Nyt on viikonlopun matsit takana ja reissattu on jonkun verran eilen Kajaanissa ja tänään täällä Joensuussa. Minkälainen fiilis näin niin kuin kokonaisuudessaan tästä viikonlopusta? No ihan hyvä fiilis. Tietysti jäi vähän harmittaa se eilinen tappio. Siinä olisi ollut 3 pistettä tarjolla. Mutta hyvä fiilis oli eilenkin, että oli tunnetta mukana ja sama tänään. Ainakin omasta mielestä oli melkein niin kuin kauden parasta. Just se tunne, mikä siinä pelissä oli, että täytyy olla kyllä tyytyväinen tämän päivän peliin. Joo, no hyvä fiilis jäi totta kai. No, tänään saatiin 3 pistettä ja eilenkin olisi pitänyt ottaa 3 pistettä, mutta ei saatu paikoista sisään eilen. Ei siinä, hyvä viikonloppu kokonaisuudessa. Niin, eilen se oli vähän nihkeetä toi maalinteko. Siinä oli maalipaikkoja aika monella, melkein joka jätkällä. Niin, mistä luulet, että se viimeistely eilen johtui, että se oli niin nihkeetä? No en mä tiedä. Kaverilla oli hyvä veskari ja vähän jännitettiin varmaan maalinteossa. Mites tänään toi Jokipojat, niin minkälainen vastustaja oli? No, oli ihan hyvä vastustaja. Tuli kovaa päälle, prässäs kovaa, mutta tultiin hyvin pois omalta alueelta. Pyörittiin hyvin hyökkäyspäässä tänään. Tänään sitten se maalinteko onnistui, niin kerroppas vähän siitä sun maalista. Joo, no siinä oltiin omassa päässä ja pakki yritti sieltä toimittaa me maalille ja sain se siitä ehkä vähän onnekkaastikin sitten katkaistua ja siitä pehu pinkas sitten poikkikentään noin siihen ja polkasi sitten itse maalille ja pehu sitten siitä ampopatiaa tai johonkin ja siinä vähän aika hakkasi ja sitten se tuli siihen ja siinä vähän jännitti ja saaks mä sen sinne sisään ja kyllä se sitten sieltä pikkumihiljaa meni siihen sitten. Teidän kentältä muutenkin hyvää ja semmoista virkeitä tekemistä eilen ja tänään, niin tuossa kentässä Pehu ja Joonaksen kanssa on vissiin ihan mukava pelata. Joo, on. Omasta mielestä meillä on kulkenut ihan hyvin. Siinä kaksi oranssia ja yksi kääpiö, että mikä siinä pelatessa. Toivottavasti nyt saadaan noita onnistumisia, että sitä kautta sitten taas lisää vastuut, että pystyy auttamaan sitten taas joukkuetta enemmän sitä kautta, kun vähän tulee lisää peliaikaakin. Vähän on ollut vaikeaa ainakin itsellä tällä kaudella, että toivottavasti tuosta nyt saa vähän lisäboostia ja tulee niitä onnistumisia sitten. No sitten ehkä siihen yhteen pääasiaan tuon 3 pisteen ohella tänään, eli sun mestisuran ensimmäinen maali. Kertaappa nyt se maali sitten ihan niin kuin omin sanoin. No, Musse otti aloitusvoiton ja Toma kävi sitten vielä vähän kaivassa ja syötti viivaa ja venin lauun siitä vaan. Ja meni jostain kainalosta tai jostain, että mitään kummallista. Mites monta noita maaleja on tulossa tässä vielä sitten loppukauden aikana Kiekkolantaan paidassa? No, kyllä pari maalia vielä. Tästä on nyt suhteellisen pitkä matka himaan bussissa istumista, niin miten aiot käyttää ton bussimatkaa ajan? No eiköhän se mene ihan musiikkia kuunnellessa, jos vähän jotain kirjaa yrittää lukea. No siis hienoa, että saatiin tänään voitto. Me pelattiin myös eilen tosi hyvä peli ja hallittiin ja saatiin paikkoja. Ja itselläkin tuntui hyvältä pelata ja tuntui, että kiekko tarttuu. Mutta eilen ei sit saatu kaveri veskari oli huikea eikä saatu siitä sit tehtyä maaleja. Sen takia tuntuu tosi hyvältä, että saatiin tänään Joensuusta vietyä tärkeät vieraspisteet kotiin. Jos nyt ajattelee näitä kahta peliä, niin sultakin nyt vaan kuitenkin 2 maalia päästettyä maalia, niin kyllä ne henkilökohtaisestikin ihan kohtalaisen hyvin taisi mennä vai mitä? Niin tuntui tosi hyvältä pelata ja niin kuin varmalta ja oli niin kuin kroppa toimi hyvin ja ei ollut mitään semmoista. Niin mitään syytä, että miksi ei olisi mennyt pelit hyvin. Ei tietenkin joukkue auttoi tosi hyvin. Tuntui vähän sieltä, että vaikka oli niin esimerkiksi eilen ennen Kajaanin peliä, niin oltiin tosi pitkä koko päivä bussissa suoraan siitä, niin tuntui, että niin se kääntyi positiiviseksi sillä tavalla, että ei normaalisti joku voisi valittaa bussijalkoja ja muuta. Et meillä oli ehkä enemmän se, että jos me noin pitkään matkaa ollaan bussissa, niin ei me tulla itseämme nolaa tänne. Että se tuntui, niin kuin, että siivottiin, pelaajat siivos maalista ja pelas fiksusti, niin oli helppo pelata siellä.
paljon jääviä tuossa pelissä, niin miten se vaikutti sun pelaamiseen? No ei se, ei siinä. Kivahan se on niin kuin saada vetoa, että me pelattiin uhrautuvaa alivoimaa ja just niin kuin sanoin, niin siinäkin siivottiin tosi hyvin maaliedustaa, että jos tuli rebound-kiekkoja, niin päästiin vaan suoraan purkaan niistä, että ei kaveri päässyt niille kuitenkaan kovin paljon ja mun mielestä on kiva, että tulee vetoja ja ei, varsinkin jos pelataan noin hyvää alivoimaa, niin ei siinä mitään hätää. Roope Ranta pääsi siinä rankkarillakin yrittämään tänään maalintekoon. Oliko mitään hajua, miten Roope Ranta lähtee ampumaan rankkariin? Ei ollut entuudestaan mitään hajua, että mitä tekee. Raiti äijä ja hyvä pelaaja, niin ajattelin, että on varmaan ihan hyvä vetää rankkareitakin. Kyllähän se, siis mun on pakko sanoa, että kyllä se mut aika kahville siinä saikin. Että jotenkin sain sit patja vielä väliin, missä siihen rystyvetoa. Hyvä yritys kaverilta ja vähän taisi käydä tsäkökin, että sain sen kiinni. Bussimatkaa vielä jonkun verran jäljellä. Miten sä aiot käyttää tän muutaman tunnin, kun tässä vielä on matkaa jäljellä? No ei, noin kaverit tossa kattelee putousta, niin mä sanoin niille, että herättää mut tästä, kun sketsihaamut tulee, niin ehkä mä ne katon. Ja sitten ei, siis totta kai voittopeli, niin tää matka lyheni kummasti. No niin, kundit täällä. Katsotaan putouksen katselu hommissa. Okei, okay. No niin, te huudatte mulle, kun noi tulee noin sketsihahmot. Joo. Täällä roikkeli hommissa. Mitä äijä puuhaa täällä? Kuule, musiikkia ja kattele. Minkä näköistä musiikkia on tänään? Tässä on vähän kaikenlaista nyt suhle päällä, joka bändejä tulee. Okei. No, koita nauttia pitkästä bussimatkasta. Kiitos. Sakke ei halua kuviin selkeästi. Hän on sulkeutunut omaan maailmaansa. Leffa kattelee. Jos joku näyttää siltä, että ei tee mitään, niin ne kattelee leffaa siellä pyöreen. Täällä Esa Lindell. Ja kundit siellä korttiringissä. Tänään ei näin. Terve, kundit. Tule muussa tiimi. Esti paljon sai paskaa. Esa 30. Kuka on hävinnyt eniten nyt? Kolme patakiersaa hävinnyt jokaisen. Varo Mane. Mane, paljon sä oot ottanut nuhaa? Mane ei oo voittanut kertaa. Mauno ei oo voittanut kertaa. Kaikki muut on voittanut, mutta Mauno ei oo vielä voittanut. Joo, Mauno ei oo voittanut. Puolustusministeri Saku. Käsi katossa, illan sankari siellä. Antti Pehkonen, 1+1. Sekin on aika raa. No. Käänny nyt kamera ittees vaan, aika hyvin nopein säkin otit. No. Kolme tähtiä. Joo, kyllä. Maalipeli paras pelaaja. Ei, mut joo. Tällaista tää on tää Lohen bussimatkailu. Tää ku joulu. Kauton veljekset hallitsee takapenkkiä tällä reissulla. Kolme. Päälliköt. Nyt tulee pallo. Tylsähän täällä bussissa selkeästi on. Alex Lintuniemi, ensimmäinen mestismaali. Joo. Miltä tuntuu? Hyvältä tuntuu. Hyvä. No ei siinä. No, hienoja juttuja tällaiset ensimmäiset. Annetaan kamera omistajalle, joka istuu siellä.